Kuopion Woodin puolapuun näyttämö on monikäyttöinen ja tilasäästävä kaluste. Puolapuun seinä muuntuu helposti tarvittaessa näyttämöksi. Kaasujousien ansiosta näyttämön laskeminen ja nostaminen onnistuu vaivattomasti. Näyttämön pintaan on asennettu akustinen matto. Näin pinta ei ole liukas ja siinä on turvallista liikkua. Puolapuut on kiinnitetty seinään 2 turvalukolla. Näin niiden käyttö on turvallista.